Eva Lotta KIIBUS on juniorisarjassa aloittanut kauden mainiosti. Osallistui myös tuonne Nebelhorn Trophyin Saksassa ja on osoittanut olevansa hyvässä kunnossa. Varma, vaivaton, ilmava, kolmoistulppi, kolmoistulppiyhdistelmä, molemmat hypyt, samankorkuisia. Kolmoishypyn alastulo tulee hiukan tuolle sisään kerälle ja hän ei Eeva-Lotta pysty sitä pitämään, mutta jatkaa nopeasti siirtymiin ja tähän hyppyistumapiruettiin. Sen hyppyosa jäi hiukan heikoksi. Istuma-asentoa hän ei tavoittanut ilmassa, mutta kylläkin tässä pyörimisessä. Lineaalista tyylikkäästi musiikkiin sopien kaksoisaksel. Vahva tulkinto tähän nousevan auringon talokappaleeseen. Hienosti tehty näin nuorelta luistelijalta. Huolelliset asennot ja niiden variaatiot yhdistelmäpiruetissa. Ja vielä nähdään taivutuspiruetti. Eeva-Lotta KIIBUS lähtee hyppyihin rohkeasti. Tuo kolmois-kolmois-tulppiyhdistelmä oli kertakaikkisen mainio juuri sen tasapainoisuuden vuoksi. Pieni virhe tuossa flipin alastulossa. Hyvät ojennukset. Hyvä keski- ja ylävartalon kannatus tuossakin linjaalissa. Valmentaja Anna Levandi on varmasti ylpeä Eeva-Lotta KIIBUSin taidoista ja suorituksesta. Hienot pisteet 59-84 tässä vaiheessa viidenneksi.